Erityisesti se tarkoittaa turvallisuutta, turvallisuuspolitiikkaa, turvallisuus- ja puolustuspolitiikkaa. Presidentin on toimittava niin, että meidän vakaa ja turvallinen ulkonainen olosuhteemme säilyy. Siinä ei ole tällä hetkellä mitään ongelmia, mutta se on taattava myös tulevaisuuteen. Tänä päivänä maailmalta kuuluu monenlaisia puheita ja uutisia. Useimmat niistä aika huolestuttavia. On finanssikriisiä, on konfliktia siellä sun täällä. Se ei sinänsä ole meitä heilauttanut, mutta yksi asia on pidettävä mielessä. Meidänkin on koko ajan, tasavallan presidentin erityisesti, pyrittävä näkemään tulevaisuuteen. Yritettävä katsoa, miten tämä maailma muokkautuu ja asemoitava Suomea siihen maailmankuvaan, jonka hän joka me yhdessä näemme. Suomalainen vahvuus on aina siinä pienenä kansana. Suomi on oppinut liikkumaan nopeasti ja joustavasti maailman yllätysten keskellä. Se on tärkeä ominaisuus ja sitä on syytä myös ylläpitää. Että me löydämme sellaisen polun tilanteessa kuin tilanteessa, jossa me voimme tuntea olomme ulkonaisesti turvalliseksi ja rauhalliseksi. Se on kaikkein tärkein asia. Mutta toistan sen, huolimatta näistä maailman uutisista, ei meitä ole mikään tällä hetkellä millään tavalla liikuttamassa tai horjuttamassa.